No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä ajattelin tehdä teille tämmösen kirja-arvosteluvideon tällaisesta kirjasta kuin Tiibetiläinen unijooga. Ja mä oon puhunut tästä unennäkemisharrastuksesta tai tästä unennäkemisprojektista aika paljon. Ja mä tein sen videon sen Kehity unennäön mestariksi, missä on tästä aiheesta niin kuin ihan hitosti tietoa sitten ja ihan hitosti kirjoiteille. Että jos kiinnostutte, niin voitte sitten katsoa sen videon, se on vähän syväluotaavampi. Mutta tämä video käsittelee vaan tämän kirjan arvostelua ja tämä kirja on varmaan näistä kirjoista tähän mennessä kaikkein niin kuin eniten tämmöiselle niin kuin kokeneelle harjoittajalle tarkoitettu teos. Tämä on tosi niin kuin advanced juttua oikeasti niin kuin tässä aiheessa, että nyt puhutaan oikeasti, että sä, this is fucking real, mutta elikkäs tiibetiläinen unijooga käytännössä. Tämä kirja käsittelee unen näköä niin syvälliselle levelille. Tämä käsittelee sitä niin kuin silleen, että nyt mennään niin, kuin niin psykoanalyyttiselle levelille, että jos sä oikeasti niin kuin rupeat tekemään tätä, niin ensinnäkin tämä voi antaa sulle ihan järisyttäviä tavallaan tämmöisiä henkisen heräämisen tai tämmöisen valaistumisen kokemuksia, kun sä nukut. Ja sen lisäksi, että tämä voi antaa sulle niitä kokemuksia, niin tämä voi auttaa sua ymmärtää sua, niin kuin, sua itseäs niin kuin ihan helvetin paljon syvällisemmälle tasolle, kuin mitä yleensä nämä tämän tyyppiset kirjat niin kuin mahdollistaa. Koska tämä kirja ei ylipäätänsä oikeastaan käsittele näitä yksittäisiä kokemuksia. Ja se on se just se, niin kuin se tavallaan wisdomi, mikä sinänsä tulee buddhalaisuudesta niin kuin tähän, koska tämä on tiibetiläinen unijooga, niin se on se wisdomi, mikä tulee buddhalaisuudesta, just se, että ei pidä keskittyä jokin yhteen kokemukseen tai etsiä jotain tiettyjä kokemuksia, vaan että tässä harjoituksessa on ylipäätänsä, tämä kirja niin kuin antaa ymmärtää, että tässä on ihan toinen tarkoitus. Ja se on se juttu, mikä mä tästä kirjasta sain, että mä niin kuin pystyin niin kuin ruveta ajattelemaan tätä unen näköä ihan toisella tapaa. Semmoisella tapaa, että tämä unen näkö on ylipäätänsä sitä, että sun mieli ilmentää itseään siellä niin kuin alitajuisesti. Ja se niin kuin ottaa tietynlaisia hahmoja. Ja sitten, että kuka sä oot näissä unissa ja mitä sä kiellät, että sä et oo. Niin kuin silleen. Ja miten tää niinku suhtautuu sit niinku hereillä olon maailmaa? Kuka sä oot hereillä olles? Kuka sä sanot, että sä et oo hereillä olles? Niinku silleen. Eli tää käsittelee niinku just tätä minä- tai minuuskysymystä niinku silleen tosi syvällisesti, mikä on kans niinku tätä, että tämä on niin kuin semmoinen buddhalainen perspektiivi käytännössä niin kuin hyvin korkean tason niin kuin unen näköharjoituksiin. Ja tämä jakaa tämän periaatteessa tämmöisiin, tai puhuu tästä tämmöisistä energiakanavoista niin kuin ihmisen kehossa ja siitä, että miten jos nukkuu tietynlaisessa asennossa, niin miten se voi auttaa sun unen näköä kanssa. Tämä puhuu tämmöisistä asioista kuin kirkas unet, jotka on siis käytännössä niin kuin tämmösiä näistä voisi miettiä vähän niinku semmosen hyvin niinku semmosen syvin niinku tavallaan meditaation niinku tavallaan tiloina, joita sä voit saavuttaa niinku unessa. Ja mä sain yhden tämmösen niinku kirkas unen käytännössä. Ja tää on siis ihan crazy juttu. Siis miettikää sitä, että sä voit nähdä niinku tavallaan semmoista valoa, joka on niin kirkasta, että tässä maailmassa ei oo sellaista. Ja mistä se tulee? Ja siis voi vitsi, tämä kirja on kyllä, tässä kirjassa on kyllä niin paljon wisdomia, mutta on tosi vaikeasti avautuva kirja. Jos sä tee niin kuin näitä, vähän niin kuin näitä harjoituksia, tässä oli näitä visualisaatioita. Nämä visualisaatiot on vähän niin kuin
semmosia, että mä en tiedä, että onko näistä nyt välttämättä niin paljon hyötyä. Jos sä haluat tehdä semmoista psykoanalyyttistä unen näköä, niin tää juttu on ehdottoman niin kuin hyvä kirja siihen. Jos ylipäätänsä sun niin kuin tämmönen se syy, että miksi sä oot kiinnostunut unista, on just itsetuntemus, niin tää kirja on niin kuin just niin kuin siihen tavallaan tarkoitettu. Jos sä haluat enemmän niin kuin saavuttaa tai just jotain tietynlaisia unia, niin tää ei välttämättä ole niin hyvä teos siihen. Ja silleen. Niin, mitä muut tästä voi sinänsä niinku tavallaan sanoa. Tässä puhutaan niinku meditaatiosta aika paljon. Mä oon tajunnut se, että miten paljon meditaatio on niinku tavallaan syventää sun kykyä nähdä unia. Sitten puhuu tässä vähän näistä jutuista, jotka voi niinku estää sua, että miten ei kannata niinku olla tiettyjen välttämättä tietynlaisten ihmisten kanssa hirveästi tekemisissä, jotka niinku yrittää niinku tavallaan estää sua niinku, tai harhauttaa sua vähän niinku tekemästä näitä harjoituksia ja silleen. Ja niinku unen näkö, jos sä viet sen oikeasti niinku korkealle levelille, niin se vaatii niin paljon tavallaan niinku sitä henkistä energiaa sulta, että tämä on niin kuin kokonaisvaltainen tietynlainen niin kuin elämäntapa. Tämän koko jutun on kehittänyt niin buddhalaiset munkit käytännössä. Ja sille tämä vaatii sut huomattava määrä tavallaan niin kuin pohdiskelemista, mut sit loppujen lopuksi niin mä selitän niin kuin sillä mun omalla videolla sillä kehity unen näyn mestariksi, niin mä selitän sitä vähän niin kuin, mä oon vähän tämmönen tekninen tyyppi, niin mä niin kuin vien se sille levelille, että okei, miten sä itse asiassa kehität sun niin kuin unien muistamiskykyä, miten sä itse asiassa kirjoitat niitä muistiin, miten sä sitä kautta voit niin kuin syventää sitä niin kuin, että sä voit niinku nähdä niitä, tai siis että sä voit niinku oikeasti muistaa niitä niinku pitkälle silleen, mitä sun kannattaisi tehdä päivän aikana, mitä sun kannattaisi silleen välttää niinku. Mä oon selittänyt just niinku ympäristösaasteiden niinku vaikutuksista, sun unen näkökykyä ja muuta, näistä kaikista teknologioista, että miten nämä kanssa heikentää sun unen näköä, saattaa heikentää tietyllä tapaa. Ja silleen. Eli tää kirja on niin kun, tää on tosi advanced juttua käytännössä, ja mä en silleen suosittele tätä ihmisille, jotka on jossain, tai mä en suosittele tätä ihmisille, jotka ei halua tehdä tätä unen näkemisharjoitusta oikeasti niin kun semmoiselle psykoanalyyttiselle ja semmoiselle itsetutkiskelu- ja valaistumislevelille. Että jos teidän tarkoituksen on tehdä tätä vähän niin kuin viihde mielessä silleen, niin tämä ei ole silleen oikeasti niin hyvä kirja, että tämä voi aiheuttaa niin järisyttäviä kokemuksia, että teidän on tosi vaikeet niin kuin suhteuttaa teidän hereilläoloa suhteessa näihin unissa nähtyihin asioihin sitten. Tämä on vähän se juttu, että jos te ette ymmärrä itseänne näin syvälliselle levelille, niin teidän on vaikea ymmärtää sitä, että mitä tämä on edes, että mitä mä näen. Ja se saattaa niin kuin, tiedätkö, aiheuttaa teissä niin kuin ahdistusta ja semmoista pelkoa ja muuta. Mutta se pointti just niin kuin tässä koko harjoituksessa on se, että pitää olla tietyllä tapaa aika avoimia ja silleen niin kuin ymmärtää, että okei, mulle nyt kerrotaan tällaista. Mitä tämä yrittää niin kuin viestittää mulle, tää, niin kuin, mitä mä näen. Unennäys on myös sellainen juttu, että jos satut näkemään jotain, niin kuin, joka ei oikein miellytä sua silleen, niin sun niin kuin unissa, niin se saattaa aiheuttaa sen, että se vähentää sitä sun motivaatiota tehdä sitä harjoitusta, kun tosiasiassa sun pitäisi niin kuin keskittyä enemmän. Että jos esimerkiksi on silleen, että sä alat näkee hirveästi painajaisia, niin sun pitäisi laittaa niistä painajaisista huomattavasti tarkempaa niin kuin kuvailua siihen sun uniikki päiväkirjaan.
ja silleen sun pitäisi niin kuin tavallaan niin kuin panostaa siihen vielä enemmän. Tälleen mä itse teen just se, että vähän samalla tapaa kuin jos te urheilette, niin siinä vaiheessa, kun teistä rupeaa tuntuu siitä urheilussa, että tämä niin kuin, tämä alkaa niin kuin tavallaan just se, että kun jossain asiassa rupeaa tulemaan vastusta, niin miten te vaan puskette siitä läpi, niin tässä on ihan sama juttu, että teidän pitää laittaa siihen enemmän voimaa, enemmän panosta ja silleen. Mitä sanotaan painajaisiksi, niin mun mielestä sellaisia ei sinänsä ole edes olemassa. Ei ole mitään painajaisia, vaan kaikessa on kysymys siitä, että sun oma mieli, joka ei pysty niin kuin tavallaan suoraan sulle mitään näyttämään, niin yrittää tavallaan niin kuin epäsuorasti ilmentää sulle, että mitä siellä sun tavallaan alitajunnassa niin kuin sijaitsee. Te ymmärrätte, että hyvin semmoisista karkeista psykoanalyyttisesti selitettynä meillä ihmisillä on meidän niin kuin tavallaan se minuus, sitten meillä on se meidän superego, ja sitten meillä on tämä meidän niin kuin tavallaan alitajunta. Eli meillä on periaatteessa hyvin niin kuin alkukantaiset niin kuin tavallaan taipumukset, impulssit ja niin kuin tämmöiset jutut, jotka on ollut meillä niin kuin tietysti ihan helvetin kauan, ja sitten meillä on siihen päälle on rakentunut meidän sivilisaatio, mistä tulee se meidän superego, ja käytännössä meidän käytöstä hallitsee paljon se juttu, ja sitten kun me ollaan unessa, niin se superego niin kuin vähän niin kuin sammuu, ja sitten se meidän niin kuin mieli, niin se ottaa erilaisia muotoja, se, niin kuin se meidän, mitä vissiin psykologiassa on sanottu, siis idiksi käytännössä, niin se niin kuin rupeaa ilmentämään itseensä erilaisilla tavoilla. Ja se, että kuka sä oot siinä sun unessa, niin se ilmaisee sitä, että kuka sä kiellät olevas, tai sitten, että mistä sä oot noussut, tai sitten, että mistä sä oot niin kuin ylös noussut, toisin sanoen. Että jos sä oot unissa semmoinen tosi väkivaltainen ihminen, mutta sitten sun hereilläoloaikana tosi semmoinen, että semmoinen tosi muka rauhallinen tyyppi, niin se on just se niinku tavallaan ilmentää niinku se uni just sitä, että sus on tämmöinen puoli, jota se niinku, joka niinku tavallaan on niinku painettu sinne sen takia, koska sulla on superego, joka painaa sitä sinne sen sun oman minän kanssa myös. Mutta sitten jos me sammutaan tänne ne molemmat, niin sitten niinku, mitä jää jäljelle, niin sitten siitä voi kutsua niinku psykoosiksi tai jotain muuta. Mutta sitten meidän unet on sen takia niin tärkeitä, koska jos sä et näe näitä, niin sitten niinku, ne asiat ei niinku, tavallaan, ne jää jumiin niin sanotusti, ne jää jumiin silleen niin sanotusti sinne, ja sen takia on niinku, tärkeä, ja ne rupeaa ilmentyä sun niinku, tavallaan hereillä olos enemmän silleen. Ja se, että näiden niin kuin harjoitusten tarkoitus on loppujen lopuksi niin kuin puhdistaa sun niin kuin tätä niin kuin tavallaan alitajunnan kontenttia myös. Ja tämä just selittää tässä just näistä niin kuin puhdistautumista. Tässä puhutaan siis niin kuin henkisestä puhdistautumisesta, tiedätkö? Tietysti tämä just selittää taas kanssa, että unen näköharjoituksessa kannattaa niin kuin panostaa myös siihen niin kuin fyysiseen niin kuin puhtauteen sinänsä, mutta joka tapauksessa tämä on oikeasti tosi hyvä teos tästä aiheesta, ja mulla on tulossa lisää niin kuin näitä unen näköä käsitteleviä kirjoja vissiin yksi tällä hetkellä, mutta mä ajattelen, että mä yritän hommaan näitä oikeasti niin kuin huomattavasti laajemmin, ja se oli kans semmoinen buddhalainen perspektiivi tähän, tai semmoinen, siinä oli muitakin perspektiivejä, mutta semmoinen kirja kuin Dreams of Awakening, ja silleen. Näissä astraaliprojektioja käsittelevissä kirjoissa, joita mä oon tänne arvostellut, niin on paljon näitä kaikkia visualisaatiotekniikoita ja kaikkia muita näitä juttuja. Nämä kirjat ei silleen käsittele näitä niin kuin out of the body experience ja muut. Niin nämä OBE:t ja tämmöiset niin on vähän sellaista seutua, joka ei mua itteeni välttämättä kiinnosta ehkä niin paljon. Sille, että se on vähän erilaista silleen niin kuin seutuu kuitenkin,
Ja silleen, että mua niin kuin viime aikoina niin mä oon lähinnä keskittynyt niin kuin tavallaan tähän. Mutta mä oon tajunnut sen, että noi astraali travelaamisjutut periaatteessa perustuu siihen, että sun mieli on vähän niin kuin sellainen niin kuin maa, johon sä kylvät niillä harjoituksilla jotain tietynlaista juttua. Ja sitten ne kokemukset on vähän niin kuin niitä, mitä sieltä kasvaa. Eli toisin sanoen, sille se on se mitä mä skeneston sinänsä niin kuin ymmärtänyt sille. Joo. Tässä oli tämmönen kirja-arvostelu teille. Tiibetiläinen unijooga. Ja tosiaan tänne kirjoittanut tämmönen tyyppi kuin Tenzin Wangyal Rinpoche, ja sanotaan tälle, että tää on tiibetiläisen bön-tradition lama. Hän on syntynyt Amritsarissa Intiassa. Pakenivat kiinalaisten miehitystä Tiibetistä. Joo. Sitten tämä on ilmeisesti perustanut jonkun Yhdysvalloissa toimivan Limmincha-instituutin perustaja ja johtaja. Eli tämäkin on tämmöinen joku tämän tyyppinen tyyppi sitten. Tämä on tosiaan käännetty suomeksi, mikä oli aika mielenkiintoinen juttu. Tämä on yksi niistä parhaiten arvostelluista kyllä niin kuin unen näkökäsittelyistä kirjoista. Ja tämä on käännetty suomesta, nyt tämmöinen kirjapainoinen kuin Biokustannus. Tämä on vähän kalliimpi suomeksi, mutta täällä on joku nainen kääntänyt. Mä melkein sanoisin, että ehkä kannattaa lukea. No en mä tiedä, voi olla, että kannattaa lukea tämä kyllä suomeksi, jos vaan mahdollista, mutta täällä on täällä takan on lueteltu näitä, mitä kaikkea pitää Biokustannus on sitten niin kuin tavallaan julkaissut, niin täällä on hyvin paljon niin kuin, aina buddhalaisuutta käsittelyä juttua, sitten jotain H.P. Blavatskyn juttuja ja sitten niin, tää on tämmönen, tämän tyyppinen kirjapaino. Varmaan joku aika pieni juttu, mutta joo, semmonen teos. Tosi hyvä. Suosittelen ehdottomasti. Mutta niin kuin sanottua, pienellä varauksella sen takia, koska niin kuin se, että te ette näihin asioihin tutustu, niin se kyllä aiheuttaa teidän elämässä takuu varmasti ongelmia, mutta se, että tutustutte näihin, niin jos te olette on niin kuin tavallaan ymmärrätte, että me niin kuin käsitellään nyt oikeasti semmosia leveleitä siinä, että kuka sä oot, joita monet ihmiset ei ikinä, ei ne edes ole tietoisia näistä. Ne ei osaisi kyseenalaistaa sitä, mitä ne näkee niin syvälliselle levelille, että niin kuin ne vois saada näistä jotain syvällistä itsetuntemusta niin kuin irti. Ja sen takia mä just sanon tästä teoksesta, että tää on niin kuin eniten tähän suuntaan niin kuin ihan ehdottomasti. Se, minkä mä arvostelin viime kerran, se Mastering Art of Lucid Dreaming, niin se on hyvin semmoinen entry level tavallaan. Toisaalta siinä on siis niin kuin oikeasti toimivaa juttua, mutta se on entry level siinä mielessä, että se ei niin paljon käsittele niin kuin sitä sun se sielua ja sitä sun minuutta ja sitä niin kuin, se niin analyyttinen, semmoinen psykoanalyyttinen juttu, kun niin kuin tavallaan tää se ei käsittele niin paljon sun tunnetiloa, se käsittelee enemmän niin kuin kaikkia niitä haluja ja niitä niin kuin semmosia juttuja, niitä niin kuin toivomuksia, että mitä elämä voisi olla, semmoinen niin kuin ajatus niin kuin enemmän unen näystä. Tää taas on niin kuin, tietysti, että tää on niin kuin, tää haastaa sua huomattavasti enemmän. Mut joo, en mä tiedä, että onko Suomessa paljon ihmisiä, jotka niinku on tosi inessä tässä aiheessa. Niinku huomaatte, niin mä en täällä kanavalla ole puhunut yhtään niinku unien tavallaan, niinku, tai kyllähän mä puhun tässä unien tulkitsemisesta, sitähän tällä tavalla on, mutta mä en silleen puhu niinku unien tulkitsemisesta oikeasti näissä jutuissa. Siis tässä koko mun tässä harjoituksessa, mitä mä sitä elittänyt teille, niin se ei ollenkaan pointtinen, että unien tavallaan tulkitseminen. Ja silleen, tai se siis on ihan hirveästi näitä teille analysoinut täällä, että mitähän tämä voisi meinaa. Tai silleen, mistähän tämä voisi kertoa. Mut
tää ei ole silleen, vaan me ylipäätänsä enemmän niin kuin mietitään tätä tämmöiseltä niin kuin tämmöiseltä vähän niin kuin ehkä artistiseltä leveliltä. Mistä tää tulee? Mistä tää tulee niin kuin tavallaan, että ja mitä tää on? Enemmän kuin sitä, että mitä tää tarkoittaa. Siis mietitään niin kuin sitä substanssia eikä sitä niin kuin sisältöä siinä. Ymmärrätte? Ja tämä on siinä mielessä, tämä on tosi metafyysinen ja sellainen, niin kuin, sellainen teos, että jos teitä kiinnostaa nämä non-dualistiset kysymykset niin kuin oikeasti niin kuin, tavallaan tämmöiset vaikeat spirituaaliset konseptit niin kuin ymmärtää, jotka perustuu tietynlaisiin kokemukselliseen ymmärtämiseen, niin tämä on niin kuin sellainen hyvä harjoitus, joka teidän kannattaa lisää teidän niin kuin tähän meditaatioon ja tähän muuhun juttuun. Mutta niin kuin sanottua, tämä menee jo sille levelille, että okei, sä voit tehdä tämmöisiä asioita, kyllä niin kuin, vaikka sä eläisit hyvinkin tavallista elämää luultavasti. Mutta se, mitä mä oon tajunnut, niin sä joudut tietyllä tapaa tekemään hirveästi niin kuin uhrauksia ja niin kuin luopuun monista asioista, että sä voit saada sun unen näkökyvyn niin kuin tälle levelille, mistä mä puhun. Että sä joudut tekemään hirveästi uhrauksia niin kuin hereillä olon aikana, että sä voit tälle niin kuin tasolle niin kuin saapua. Ja tää ei ole mitään, voiko tästä tehdä jotakin tavalla rahaa? No mä tietysti voin tietysti väittää, että jos te tavallaan näiden kaikkien juttujen kautta, mitä mä oon teille puhunut täällä, niin jos te näiden kautta pääsette kokemaan näitä kokemuksia, niin kyllä te saatte sitten ajatella silleen, että tää on niinku rahanarvoista juttua periaatteessa, mitä mä teille täällä opetan. Mutta siis tämähän on semmoista, että et eihän kukaan toinen teidän lisäksi näitä näe, että tämä on hyvin niin kuin henkilökohtaisesti tavallaan seutuu. No haluatteko te elää tämmöistä elämää, joka on niin kuin hyvin teidän omiin tämmöisiin päänsisäisiin juttuihin tavallaan perustuvaa? Niin jotkut ihmiset haluaa, että ymmärrätte, että mähän on hyvin pitkälti tämmöinen tyyppi, mutta sitten jotkut ihmiset varmaan kokisivat, että tämä on tietyllä tapaa aika pelottavaakin, että sä oot niin kuin noin tavallaan niin kuin yksin sinänsä, mutta tämä on semmoinen frontier, joka vähän vaatii semmoista uskallisuutta tässä mielessä, mutta kiitos, että katselitte.